Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut. Kaupungin kasvu ja muuttuminen, kaupungin kehittyminen, se ei ole aina helppoa. Demokraattinen päätöksenteko vaatii sopivassa suhteessa sydäntä, järkeä ja rohkeutta. Meillä on nyt käsittelyssä kuntalaisaloite, jonka on allekirjoittanut iso joukko tämän kaupungin asukkaita. Ja näille asukkaille Malmin vanha arvokas lentokenttä on rakas ja säilyttämisen arvoinen. Ja se lentokenttä onkin arvokas kokonaisuus. Se on ainutlaatuinen ja hieno. Se muodostaa kokonaisuuden, jossa niin lentoharrastajat kuin arkipäiväiset ja viikonloppuiset ulkoilijat liikkuvat. Käsillämme on asia, joka monille on haikea ja vaikea. Ja ymmärrän sitä hyvin. Omastakin mielestäni tuo lentokenttäkokonaisuus on hieno ja arvokas. Mitä sitten on vaakakupin toisella puolella? Pitkä vuosikymmenten johdonmukainen historia, jossa Helsingin kaupunki, niin sen virkamiesjohto eri aikoina kuin valtuutetutkin eri aikoina, ovat asettaneet tavoitteekseen sen, että jossain vaiheessa Malmin lentokentän alue muutetaan asumiskäyttöön, että se on yksi paikka, jossa kaupunki muuttuu, kehittyy ja kasvaa. Tässä vastauksessa aloitteeseen on kuvailtu seikkaperäisesti sitä pitkää historiaa, käyty läpi kuinka niin maakuntakaavoissa kuin yleiskaavoissa on ollut pyrkimyksenä se, että lentotoiminnan loppumisen jälkeen tuo alue otetaan asuinkäyttöön. Viimeisimmät vaiheet tästä pitkästä historiasta, monivaiheisesta historiasta on nähty tämän valtuustokauden aikana. Syksyn 2014 niin kutsutussa infrasopimuksessa, joka Helsingin seutu yhdessä valtion kanssa solmi, siinä valtio totesi omalta puoleltaan, että he ovat vetäytymässä lentotoiminnasta Malmin alueella. Ja tämä sitoumus on sittemmin niin kiinteistökaupalla kuin sekä edellisen että nykyisen hallituksen poliittisilla päätöksillä vahvistettu. Malmin lentokentällä ei tulevaisuudessa enää ole valtiota operoimassa ja käyttämässä sitä lentotoimintaan. Ja tässä yhteydessä Helsinki omalta osaltaan on aloittanut työn ja valmistelun, jossa tätä aluetta ollaan kehittämässä, kaupunkia ollaan kehittämässä, rakentamassa tavalla, jossa onneksi myös, vaikka asiat ovatkin ehkä haikeita ja vaikeita, on myös paljon positiivisia mahdollisuuksia. Yksi näistä isoista mahdollisuuksista on luonnollisesti se, että tämän kokoista aluetta uuteen asumiseen, uusiin ihmisiin, uusiin asuntoihin meillä ei juuri muita ole. Jos nyt ajattelemme yleiskaavaa, josta valtuusto on käynyt lähetekeskustelun ja josta ehdotus on ollut lautakunnan käsittelyssä, mitään muuta yksittäistä aluetta meillä ei ole, jonne pystyttäisiin rakentamaan asuntoja 25 000 ihmiselle. Yleiskaavatyössä on käyty läpi kaikki mahdolliset ja joidenkin mielestä jopa mahdottomalta tuntuvat potentiaalit kaupungin rakentamiseen, ja kuitenkaan yksittäistä vastaavaa kohdetta ei ole löytynyt. Malmin alueen rakentamisella on siinä mielessä hienot mahdollisuudet, että alue on vuosikymmenien aikana säilynyt, sen viher- ja virkistysalueet ovat merkittävät. Ja kaikessa siinä työssä, mitä nyt on tehty tulevan kaavoituksen pohjaksi, on lähdetty siitä, että tuon seudun asukkaiden ulkoilumahdollisuudet, virkistysmahdollisuudet ja se upea luonto, jota sillä alueella on, se tahdotaan säilyttää siten, että ihmiset pystyvät nauttimaan ja käyttämään niitä alueita, joita tuolla on säilynyt olemassa.
Kaupungin kehittymisen kannalta siinä työssä, mitä Malmin alueen kaavoitustyön pohjaksi on tehty, on pyritty käsittelemään kysymyksiä, millä tavalla Malmin kentän alueen ympäröivät alueet voisivat hyvällä tavalla kytkeytyä tähän uuteen alueeseen, millä tavalla Malmi aluekeskuksena pystyisi kehittymään, miten kaupunki tulisi kokonaisemmaksi, ehjemmäksi ja toimivaksi myös tuolla suunnalla. Ja uskon itse, että siihen on erinomaisen hyvät mahdollisuudet siinä vaiheessa, kun kaavoitustyötä viedään eteenpäin. On myös tietenkin selvä lähtökohta, että Malmin kentän lentokenttärakennukset, jotka ovat kiistattoman arvokkaita, ja myös se, millä varmistetaan se, että ihmiset, tulevatkin sukupolvet näkevät, että tässä joskus on ollut lentokenttäalue, niin nämä ovat asioita, jotka totta kai aiotaan varmistaa ja jotka ovat itsestäänselviä lähtökohtia siinä, kun alueen kaavoitusta mietitään. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, tässä tiivistettynä se, mitä itse ajattelen, mitä vastauksessa todetaan. Tämä alue on Helsingin kehittymiselle, sen kasvulle, joka on tärkeää niin kaupungin oman elinvoiman kannalta kuin itse asiassa koko Suomen elinvoiman kannalta. Tämä on yksi keskeisistä alueista ja olen itse vakuuttunut, että tämä on alue, josta tulee monipuolinen, viehättävä, virkistysmahdollisuuksiltaan poikkeuksellisen hieno alue, jonne saamme myös toimivat liikenneyhteydet. Ja se arvokas historia, joka alueella on ollut, tulee säilymään ihmisten mielissä, rakennuksissa ja muistumissa niin alueen rakenteessa kuin siinä fyysisessä ympäristössä, joka tullaan näkemään. Kiitoksia.